ja yhteiseen kaupunkipyöräpalveluun. Kuulostaa lupaavalta. Onko meillä puhujat paikalla täällä? No niin, siinähän he ovat. Meillä on Ilari Heiska sekä Eero-Pekka Lehtinen. Joka mikki, kun meillä on vähän... Tää huutakaa tosi kovaa. Tästä puhutaan niinku yhtä aikaa. Moi vaan kaikille. Mä oon tosiaan Lehtisen Eero-Pekka Svekolta, projektipäällikkö kestävän liikkumisen tiimistä, ja ollaan Helsingin kaupunkia. Rätiseekö tää ääni jotenkin ärsyttävästi? Mut mennään sillä. Tosiaan ollaan autettu Helsingin kaupunkipyöräpalveluun. Tässä? Okei. Kiitos. No niin, hyvä. No niin, seuraava Well Finlandin puhujakoulutus. Mutta joo, tultiin puhua vähän Helsingin seudun uudesta ja yhtenäisestä kaupunkipyöräpalvelusta. Mihin tätä klikkeriä pitää sitten osoittaa? Vähän ylemmäs, vähän alemmas. No tää alkoi hyvin tosiaan, mutta alkuun kerrotaan vähän tästä Helsingin ensimmäisestä kaupunkipyöräpalvelusta, sitten nykyisestä palvelusta, ja sitten katsotaan vähän sinne tulevaisuuteen, että miltä se näyttää se uusi palvelu ja mitä tässä on nyt viime vuosina tehty, että tänne saataisiin, tai ei tänne vaan Helsingin seudulle saataisiin uusi palvelu. No, nyt tää alkoi toimimaan. Tosiaan, en tiedä muistaako jotkut, mutta Helsingissä oli aikanaan tämmöiset vihreät kaupunkipyörät, jotka toimi 2 euron kolikolla. Ja ne olivat tosiaan käytössä 10 vuotta vuodesta 2000 vuoteen 2010, ja sinänsä ihan hyvä palvelu oli. Toi määrä on vähän 200-400, koska sitä ei ihan dokumentoitu, että kuinka monta pyörää oli esim. Ajokunnossa yhtä aikaa tai käytössä. Mutta sinänsä nykyisen kaltainen palvelu, että käyttökausi touko-kesäkuu ja 2 euroa pantti, vähän niin kuin ostoskärryihin laitettiin, ja toki siitä sitten seurasi tiettyjä haasteita, eli eihän käyttäjiä mitenkään tunnistettu tai tavallaan sitä valvottu, että mitä sillä pyörällä tehdään. Et se asemaverkko oli Helsingin keskustassa, mutta käytännössähän pyöriä sitten pystyi käyttämään missä tahansa. Ehkä semmoinen niinku hauska nosto on se, että tuossa niinku palvelun suunnittelussa yksi lähtökohta oli se, että ne pyörät ei saa olla liian hyviä, jotta niitä ei otettaisi sillä 2 eurolla omaan käyttöön, mikä on ehkä sitten taas nykyään, kun ajatellaan tämmöisiä liikkumispalveluita, niin aika absurdi lähtökohta. Mutta sitten 2016 saatiin seuraava kaupunkipyöräpalvelu, ja siinä oli 6 vuoden tauko, että Helsingissä ei tosiaan ollut kaupunkipyöriä. Siinä pari hankintakierrosta piti kokeilla, ja sitten vasta nappas lopulta. Ja tavoitteena toki oli, että olisi ollut kaupunkipyörät koko ajan, mutta hankinnat on haastavia ja välillä käy näin. Tosiaan nykyinen palvelu alkoi 500 pyörällä, 50 asemalla, eli aika pienimuotoisesti, kun taas nykyään on jo 3500 pyörää ja 350 asemaa kutakuinkin. Käyttökausi sieltä huhtikuusta lokakuun loppuun, ja Helsingissä tehdään yli 2 miljoonaa matkaa tällä palvelulla vuosittain, ja se on about saman verran kuin vaikka lauttaliikenteellä tehdään Helsingissä, että sinänsä ihan varten otettava tämmöinen joukkoliikennepalvelu. Noin 46 000 kausikäyttäjää ja sitten toki muitakin lipputuotteen käyttäjiä. Ja Espoo sitten hankki yhtenäisen palvelun vuonna 2018, joka sitten laajensi tätä palvelualuetta merkittävästi ja toi myös lisää käyttäjiä tälle palvelulle. Kattaa lähes koko kaupungin tosiaan nykyään, että asemaverkosto on laajennettu useaan otteeseen, ja tuossa nyt näkyy kartalla toi alkuperäinen 2016 palvelualue tulee hyhmäisesti. Siitä on sitten 2017 kantakaupunkiin saatu, 2019 tuonne Oulunkylän reunoille ja 2021 on käytännössä melkein koko kaupunkiin saatu kaupunkipyöräpalvelu. Ja ehkä silloin kun tämä toimi tuolla kantakaupungissa ja keskustassa, niin toki siellä niitä käyttäjiä on enemmän, joten sitten tavallaan matkojakin tehtiin suhteessa per pyörä enemmän. Mutta sitten on ihan tavoitteen mukaista ollut, että sitä lukua halutaan saada alaspäin, jotta pyörien käyttöaste palaa sellaiselle kestävälle tasolle ja pyöriä on myös enemmän saatavilla. Etätyöt, covid, sähköpotkulaudat, kaikki on toki osaltaan sit vaikuttanut tämmöisenkin liikkumispalvelun
liikkumispalvelun suosioon, mutta sinänsä palvelu on yhä suosittu ja varsinkin keskustassa ja kantakaupungissa yhä tehdään merkittävin osa matkoista ja muualla sitten metro- ja juna-asemat eli joukkoliikenteen solmukohdat sitten korostuu aina suosittuina paikkoina. No, niin kuin sanoin, niin noin 46 000 kausikäyttäjää palvelulla Helsingissä ja Espoossa. Helsingissä tehdään semmosia 15 minuutin matkoja, noin 2,5 kilsan matkoja keskimäärin. Eli ehkä aika perinteisiä pyörämatkoja. Ja jokaista pyörää käytetään keskimäärin Helsingissä 3 kertaa päivässä. Ja ehkä palvelua on kehitetty toki paljon tässä sopimuskauden aikana, mutta sitten on myös paljon asioita, joita ei olla voitu tehdä sopimuskauden aikana, koska ei ole niin mahdollista hankkia lisää palvelua tai poiketa liikaa siitä alkuperäisestä suunnitelmasta. Ja ehkä niin kuin mielenkiintoinen nosto on se, että silloin vuonna 2014, kun tämän palvelun tavoitteita on speksattu, niin yksi päätavoite on ollut se, että halutaan tehdä arkipyöräilystä näkyvää helsinkiläisille. Ja nykyään sitten HSL tekee vuosittain tuommoisen asiakaskyselyn, jossa kysellään sitä syytä, että minkä takia on vähentänyt käyttöä kaupunkipyörillä. Niin siellä yleensä on kärjessä sitten se, että on kulkenut omalla pyörällä. Eli ehkä jollain löyhällä johtopäätöksellä voisi todeta, että tämä palvelu on jollain tavalla saavuttanut tavoitteensa. No miten tätä on sitten kehitetty vuosien varrella? Eli kuten äsken näytin, niin palvelualue, pyörämäärät, asemamäärät on kasvanut merkittävästi. Käyttökautta on pidennetty kuukaudella siitä alkuperäisestä. On tullut uusia ominaisuuksia. Silloin ihan aluksi kaupunkipyörä ei pystynyt esimerkiksi palauttamaan, jos asema oli täynnä, vaan piti etsiä joku asema jostain, missä on tilaa telakoissa. On lipputuotteita päivitetty, on tuotu e-passi-osakkemaksuvaihtoehtoja. Joka vuosi käydään mattodata läpi, optimoidaan verkostoa ja mietitään, että mistä ne asemat tuottaa mahdollisimman paljon hyötyä. Ja myös tärkeä tommonen pieni ominaisuus, että myös näitä joudutaan siirtämään joitain kymmeniä vuosittain näitä kaupunkipyöräasemia, niin siihenkin on rakennettu sitten semmoinen toimiva käytäntö, että käytännössä parissa päivässä sitten tulee uudet suunnitelmat sijainnista ja sitten operaattori käy viemässä aseman uuteen paikkaan. Ja palveluun ollaan tyytyväisiä. Kuten kaikissa hienoissa palveluissa, niin tässäkin on taustalla tämmöinen himmeli, joka tätä pyörittää. Eli käytännössä Helsingin kaupunki vastaa asemaverkoston suunnittelusta, määrittää sen, että missä niitä kaupunkipyöriä on. Kaupunkiliikenne Oy omistaa palvelun, hankkii sen, kehittää sitä. HSL siinä rinnalla sitten vastaa markkinoinnista, viestinnästä, asiakassuhteista. Sitten on operaattori Citybike Finland, joka tietenkin vastaa siitä käytännön pyörien operoinnista. Heillä on sponsorina, tai siis mainosyhteistyökumppanina Clear Channel, eli he vastaavat sitten sponsorin hankinnasta ja ulkomainonnan myynnistä. Ja sitten on vielä pääsponsori Aleva. Ja tätä showta pyörittää ohjausryhmä, joka koostuu sitten Espoon, Helsingin kaupungeista, kaupunkiliikenne Oystä ja HSLstä ja sponsorista ja palvelutuotteista. No niin, selvä. Sitten tähän omaan puhuttavan osioon, eli sitten tämän uuden tulevan pyöräpalvelun hankinnasta kerron teille. Tosiaan kuvassa näkyy Helsingin seutu kokonaisuudessaan kuntineen. Ja tosiaan siellä osassa paino on tällä hetkellä ollut käytössä kaupunkipyöriä lähinnä näissä isommissa kunnissa ainakin, mitä muistan. Ja sitten tänne MAL-suunnitelmaan lisättiin yksi toimenpide seutuisesta yhtenäisestä kaupunkipyöräjärjestelmästä. Muistaakseni se on ollut myös meidän Helsingin pyöräliikenteen kehittämisohjelmassa, että seuraavaa järjestelmässä tavoitellaan seutuisuutta muistaakseni. Ja tosiaan tavoitteena oli tällainen yhteishankinta, jotta tosiaan saataisiin yhdeltä toimittajalta tämä ja ihmiset sitten voivat samalla lipputuotteella kulkea missä vaan näissä osallistuvissa kunnissa. Eli se toimisi sitten, me nähdään, että kaupunkipyöräliikenne on osana joukkoliikennettä, se olisi niin kuin ensimmäisen kilometrin ja viimeisen kilometrin, voi yhdistää joukkoliikennematkaa siinä välillä. Vaikka kuntien välillä olisikin pitkä matka muuten, niin esimerkiksi lähijunamatkaa niin molemmissa lähtö- ja määränpään kunnissa. No, yhteishankintaan osallistui tästä seudusta noin 11 kuntaa tosiaan. Ja lisäksi meillä oli tärkeä koordinaattori HSL. Siellä on hyvää kaupunkipyöräosaamista edellisistä hankinnoista jo. Ja sitten kaupunkiliikenne Oy myös Helsinkiä etenkin edustaen, mutta
Lopulta sitten siihen hankintaan päättyi osallistua 7 kuntaa, jotka on Helsinki, Espoo, Vantaa, ja suuret sitten Kauniainen siellä Espoon keskellä sijaitseva, ja sitten Sipoo, Kerava ja Siuni. Tuossa on hieman sitä aikataulua, eli tosiaan tämä on aloitettu HSL:n toimesta tuolla 23 vuoden loppupuolella, ja silloin organisoiduttiin ja otettiin kiinnostuneet kunnat mukaan. Tosiaan niitä oli silloin se 11. Tehtiin niille nämä tarveselvitykset siinä 2024 vuoden alussa. Tehtiin jotain asukaskyselyjä, muistaakseni osana tätä, ja aloitettiin noita alustavia markkinavuoropuheluita silloin. Päätettiin, että millä hankintamallilla edetään, ja sitten vietiin nämä hankesuunnitelmat kunnille päätöksentekoon. Ja tuossa kesäkauden jälkeen 2024 tuli päätökset sitten, mitkä kunnat halusivat tähän yhteishankintaan lähteä. Se ei vielä tietenkään sitonut heitä tilaamaan välttämättä, mutta toki sitten sitoi ehkä niin, että he ei olisi voinut tilata mitään muuta, jos he olisi tullut tähän. Että jos olisi halunnut ihan oman palvelun, niin sitten tämä olisi sitonut muistaakseni 4 vuodeksi, että jotenkin näin se meni. Sitten viime syksystä käynnistettiin sitten hankinta itsessään, ja neuvottelumenettely oli valittu siihen. Ja sieltä valittiin sitten 5 tarjoajaa mukaan, ja julkaistiin alustava tarjouspyyntö viime vuoden lopulla. Sen jälkeen alkuvuodesta tänä vuonna neuvottelujen tarjoajien kanssa tarjouspyyntöjä tarkennettiin yhteistyössä heidän kanssaan ja stilisoitiin. Tai niin kuin näiden neuvotteluiden pohjalta koitettiin sitä ymmärrystä saada, että minkälainen on hyvä tarjouspyyntö. Ja lopullinen tarjouspyyntö sitten julkaistiin ja tarjoukset saatiin. Osana sitä oli myös käyttäjätestaus, että siinä on niin hinta ja painotusta, ja päätettiin sitten puitesopimustoimittajasta tuossa kesällä. Mutta tässä on nyt sitten tapahtunut markkinaoikeusvalitus, joten nyt odotetaan sitten sen ratkaisua ja sen mahdollista vaikutusta sitten palvelukäyttöön aikatauluun, mistä onkin ollut mediassa ilmeisesti juttua. Mutta itse tästä tavoitteesta sitten. Meillä on siis tavoitteena tosiaan hankkia tämä yhtenäinen seudulle, jotta saadaan niitä kuntia mukaan monta ja yhdellä lipputuotteella. Ja nyt se on joustavampi kuin edellinen palvelu, eli sellainen, että voitaisiin sitten kehittää helpommin sopimuskauden aikana, että siellä on tiettyjä optioita ja muita niin kuin hankinnassa jo määritelty mukaan, ja myös että eri vuosina voidaan laajentaa, niin sitä on rakennettu hankintaan sisään jonkun verran. Ja tietysti nyt niin kun päivitys tähän vielä pyöräthän on hyviä, niillä on paljon matkoja edelleen, mutta vielä haetaan sitä, että mitä asioita voisi nyt, moderni tekniikka on kehittynyt, niin kaikki tarjoajat on myös kehittäneet tuotteitaan, niin saataisiin tämmöinen moderni liikkumispalvelu. Ja edelleenkin tämmöinen avaimet käteen palvelu, eli useimmat kunnat ainakin niin haluaa sekä pyörät että asemat että operoinnin yhden toimittajan kautta. Että pieniä eroja tuossa seudulla, että joku saattaa olla, että halutaan tarjota asemat vaikka virtuaalisena, tehdään ehkä itse telineet sinne, sellaistakin mahdollistettiin tässä. Ja osa kuluista olisi edelleen niin kuin sponsori- ja mainosrahoituksella, ja osa kunnista otti näitä mainosvideolaitteita asemien yhteyteen, jolla sitä pystyy rahoittamaan, että isot kunnat päätyi siihen, että mainokset kilpailutaan ikään kuin erikseen ja omana prosessinaan, ja tulot tulee sieltä, ja sitten tässä isolta kunnilta kilpailutetaan vain pyöräpalvelu. Ihan näistä Helsingin omiin tavoitteisiin muutama asia. Me ollaan valittu kiinteät asemapaikat niin kuin ehkä sellaiseksi, että niitä todennäköisesti meille lähinnä tulee jatkossa. Ja asemaverkostoa tosiaan haluttiin laajentaa, niin kuin Eppu tuossa kertoi, niin oltiin vähän jaettu sitä niukkuutta sinänsä, että haluttiin kattaa koko kaupunki, mutta se on pääosin vähän harva se asemaverkko, koska ei voitu hankkia siinä nykyhankinnassa kauheasti enemmän. Ja tosiaan tukeutuen tuonne raskaan raideliikenteen asuinalueiden ja virkistyskohteiden palvelulle paremmin. Ja sitten myöskin se, että pyörien saatavuus olisi vielä nykyistäkin parempi, eli niitä olisi riittävästi ja tällaisia sinne. Sitten tuossa oli poliitikoilta tuli vielä sitten käsittelyssä tällaisia mahdollistamisperiaatteita, että tuossa on koeteltu kauden pidentämistä, he miettivät. Ja ympärivuotistakin käyttöä halutaan mahdollistaa, että siitä pyydettiin tarjousta ja sähköpyöristä tarjousta. Noista on varmaan aika pitkälti nyt puhuttu. Mä voin mennä sen
sen tästä ohi. Tuossa oli nopeasti tärkeämpi oppia ehkä muille, niin kuin meidän mielestä, niin aloittakaa ajoissa. Eli nämä on aika valitusherkkiä nämä kaupunkipyörän hankinnat, se on huomattu, että niin muidenkin aiempien hankintojen kanssa, niin ihanteellista olisi, että valitusajalle jätettäisiin niin tyhjää ja sitten päästäisiin jatkamaan suoraan mahdollisesta valituksesta huolimatta sitten niin sen käsittelyn jälkeen. Ja varsinkin tämä seudullinen päätöksenteko saattaa olla hieman monimutkaista ja siihen tarvitsee aikaa ja energiaa ja palvelun määrittelyyn. Ihan merkittävästi kyllä työllistänyt tässä viimeisen vuoden aikana itseäkin. Sitten niitä kuntakohtaisia kannustimia, sanktioita, mitkä juuri teille toimii, niin niitä kannattaa miettiä. Ja ehkä itse mietin sitä, että joku bonusjärjestelmä, jos ne matkamäärät onkin tosi suuret, mikä on tietysti semmoinen win-win tilanne, niin voisi olla ihan hyvä yksi lähtökohta, sitä kannattaa miettiä. No sitten tässä oli vielä meillä oli tällainen käyttäjätestaus, tuossa näkyy kuva siitä, että pyöriarvioitiin, niin tähän ei hirveästi eroja tullut, että kaikki oli aika laadukkaita pyöriä kyllä, mutta että ehkä se vähän voi sitä sulkea pois, että joku tarjoaisi jotain ihan superhalkista tai muuta, joka ei sitten toimisi kuin mitään muuta. Ja paikallisiin olosuhteisiin kannattaa hankintaa suhteuttaa, ja ne tosiaan, kun mainitsin, niin mainosvideolta otettiin tästä nyt irti, että pelkästään tämä hyvä pyöräjärjestelmä kilpailutettiin. Ja koetaan, että edelleen julkisrahoitteiselle palvelulle ja markkinaehtoisille on molemmille niin kuin paikka kaupunkiliikenteessä. Että me ollaan tarjottu sitten myös sellaisille alueille, missä markkinaehtoista mikroliikkumiselle ei ole ehkä niin paljon tuloja ja sitten sitä ei tarjota. Tämä nopea opetustyö. Kiitos. Hienoa, kiitos. Mennäänkö nyt sinne mainoskatkolle, mikä ei pyöri mainoskatkolle? Ei mitään. Hei, kohta meillä on lounas. Ennen sitä vielä yksi puhuja